Iisalmihan on yrittäjäsukupolvien rakentama kaupunki ja meillä vallitsee täällä yrittäjähenki. Siihen kuuluu yhdessä tekeminen ja rohkeat teot. Täällä ihmeitä ei todellakaan odotella, vaan kääritään hihat ja lähdetään yhdessä tekemään niitä. Iisalmissa lähdettiin ratkaisemaan yritysten haastetta saada osaavaa työvoimaa ja halusimme, että kaupungin imago olisi samalla tasolla kuin meidän huippuyritysten. Sitä lähdettiin rakentamaan sitten yhteistyössä yritysten kanssa. On mahtavaa, että on tämmöinen yhteisö, jossa on sekä yrityksiä että nyt sitten totta kai kaupunki, joilla on samantyyppisiä arvoja ja samantyyppisiä päämääriä. Ja sitä kautta sitten syntyy semmoista laajempaa hyvää kuin mihin kukaan yksittäinen tekijä pystyisi itsekseen. Tunnetushaastetta lähdimme peittoamaan lähtemällä Suomen kiertueelle yhdessä meidän yrittäjiemme kanssa, tehden yhtäaikaisesti vahvaa mediakampanjaa. Sitä kautta me saimme ihmisten katseita kääntymään Iisalmen suuntaan. Emme hidastaneet, vaan korotimme panoksiamme ja toteutimme TV- ja somekampanjan, joka kertoi aitoja tarinoita meidän yritysten ja yhteisön tekemistä ihmeistä. Tarjosimme ilmaista koeasumista, jonka kautta meidän lupaukset ja meidän herättämät mielikuvat testattiin koeasukkaan silmin. Vuoden loppuhuipennuksena haettiin pareja kisaamaan Iisalmen tarjoamista häistä. Ja häät Kuopissa vietettiinkin sitten tässä maailman pienimmässä ravintolassa, eli Kuopissa tosiaan, niin viime viikolla. Ja meidän mittatilausbiisi Haluun tehdä sunkaan ihmeitä, se on siellä häämusiikkina sitten taustalla. Pidemmän aikajänteen tulokset näkyivät alkuvuoden väestötilastoissa. Iisalmi oli koko maakunnan ykkönen, liki 60 hengen muuttovoitolla. Verkkosivuilla on kyllä kävijämäärät kasvanut, varsinkin näillä meidän kampanjasivuilla. Sitten tietenkin ihan kokonaisuutena niin mediassa on saatu paljon huomiota, tietenkin somessa myös. Saimme tätä mielikuvaa Iisalmesta parannettua. Toki työ jatkuu tästä eteenkinpäin, mutta että ihmiset kokevat Iisalmen houkuttelevana asuinpaikkana ja sillä tavalla tavoitteisiin on päästy. Kasvetaan ja kehitetään. Sekä yhteisönä että ammatillisesti yritykset kehittyy, kaupunki kehittyy. Mitä monimuotoisempaa meillä on, niin mä ajattelen, että sitä paremmat mahdollisuudet meillä on pärjätä. Jatkamme Iisalmen imagon parantamista askel askeleelta kohti Suomen houkuttelevinta seutukaupunkia. Tehdään jatkossakin ihmeitä yhdessä. Tervetuloa ihmeentekijöiden joukkoon!